Best for soil. Anaerobinen maaperän desinfiointi. Käytännölliset tiedot. Mitä se on? Ja miten voit soveltaa sitä? ASD. Askel askeleelta. Hei, olen Leendert, tiedemies Wageningenin yliopistossa ja tutkija Hollannissa. Minä kerron nyt sinulle anaerobisesta maaperän desinfiointimenetelmästä. Sen lyhenne on ASD. Toisessa Best for Soil-videossa kerron sinulle ASDn eduista ja haitoista. Mitä ASD on? Termi ASD tarkoittaa anaerobista maaperän desinfiointia. Se on menetelmä, joka luo ajoissa rajoitetun anaerobisen olosuhteen maaperän yläkerroksessa. Useimmat patogeenit ja sukkulamadot eivät jää henkiin sellaisissa olosuhteissa ja siksi kuolevat. ASD-menetelmä kehitettiin Hollannissa ja Japanissa sen havainnon perusteella, että maaperät, jotka hukkuivat ja joutuivat tulvan alle, olivat pidemmän aikaa vähemmän maaperän kantamien patogeenien ja sukkulamatojen saastuttamia. Tämä vaikutus selitettiin hapen puutteella näissä maaperissä. ASD on menetelmä, luoda sellaiset anaerobiset olosuhteet keinotekoisesti myös alueilla, jotka eivät sovi saastuttamiselle. ASD on yhden tonnin tuoreen kasviaineiston sovellutus, ruoho tai vihreä lanta, per hehtaari, per senttimetri paksuiseen maaperään. Usein 40 tonnia per hehtaari sisällytetään 40 senttimetrin syvyiseen maaperään. Maaperän on oltava märkä tai sitä on kostutettava. Pinta on käsitelty VIF. -llä. Kohdeorganismista riippuen sen on oltava siellä vähintään kuusi viikkoa. Periaatteessa kaikki tuoreen kasvimateriaalin lähde sopii. Tämä voi olla tuoreena leikattu ruoho tai juuri korjattu kaali. Sen edellytyksenä on, että se on tuoretta, joten olkia, lietettä tai kompostia ei voi käyttää. Tulokset ovat parhaat hiekkaisella maaperällä. Tulokset savisella maaperällä vaihtelevat. ASD ei löydy glukosinolaattia. Erikoistuotteet löytyvät taimiaineston vaihdolle saavuttaakseen lisää luotettavia tuloksia erityisesti raskaammalle maaperälle. Hyvä orgaanisen materiaalin jakelu maaperän ensimmäisessä 20-40 senttimetrissä on hyvin tärkeä. Mitä pienemmäksi materiaali on pilkottu, sitä helpommin substraatti on istutettu bakteereille ja ilmenee nopeampi happikato. Maaperän kosteus saavuttaa kenttäkapasiteetin kaikkein aktiivisimmalle maaperän eliniän purkaukselle, joka kuluttaa orgaanista ainetta ja käyttää O2. Virtuaalisesti läpäisemätöntä kalvoa, VIF, käytetään O2-virtauksen ehkäisemiseksi. Maaperän elinikä käyttää kaikki hapet tämän bakteerien vuoksi, jotka ovat aktiivisia anaerobisissa olosuhteissa, monistuvat vahvasti ja ottavat maaperän elämän haltuunsa. Ne tuottavat kaikenlaisia myrkyllisiä komponentteja, kuten haihtuvia rasvahappoja, jotka hallitsevat monia parasiitteja ja tauteja. Kun aukkoja ilmenee esimerkiksi villien lintujen kohdalla, ne on suljettava välittömästi. Vaikka ei ole kaikkein helpoin menetelmä, se on menetelmä, jossa on mahdollisuuksia. Katso videota kolme saadaksesi tietoja tehokkuudesta, lisäeduista, mutta myös haitoista.